Hierontatuoli saadaan päälle painamalla täältä oikeasta näppäimestä, se on ruudun oikealla laidalla. Sieltä avautuu valikko, josta löytyy 23 valmisohjelmaa. Ensimmäisellä sivulla on kaikki nämä tämmöiset suosituimmat ohjelmat. Laitetaan sieltä vaikka. Kun ohjelma on valittu, lähtee skannaus käyntiin. Ja tuoli siis skannaa sieltä pituuden ja leveyden, että saadaan siellä tehtyä mahdollisimman tehokas ja hyvä hieronta ja sitten, että osutaan oikeisiin kohtiin. Kun skannaus on ohi, sieltä tulee merkkiääni ja päästään päävalikkoon. Sieltä päästään tekemään hienosäätöjä, jos halutaan laittaa esimerkiksi hieronnan voimakkuutta sieltä selästä kovemmalle tai pienemmälle, niin voidaan täältä miinuksesta pistää pois vähemmän sieltä ja sitten taas plussasta lisätä. Myöskin siellä on sitten aika, joka pyörii tuolla yläpalkissa. Siitä kun painetaan, niin saadaan 5 minuutin sykleissä sitten nousemaan sieltä se aika. Sieltä saadaan maksimiaikaa 40 minuuttia ja sitten 5 minuuttia on lyhyin ohjelma. Manuaalista päästään säätämään jalkaosaa erikseen. Sieltä löytyy pohkeitten ilmatyynyt ja myöskin pohkeitten veivaus ja sitten jalkarullat. Ja sitten sieltä löytyy erikseen käsiosat, käsi-ilmatyynyt. Sieltä saadaan taas miinuksesta vähennettyä ja plussasta lisättyä. Jos sieltä haluaa jonkun toiminnon kokonaan pois, me voidaan painaa keskeltä, joka sitten vapauttaa sieltä. Ja myöskin tässä mallissa meillä on tuolla sivussa kaiuttimet, eli me saadaan sinne Bluetoothin kautta kännykkä yhdistettyä ja sieltä sitten valittua omaa lempimusiikkia. Ja sitten myöskin totta kai saadaan sitä ohjattua äänellä, eli täältä ruudun takaosasta näkyy, mitä komentoja hierontatuoli tottelee. Eli huikataan sinne hi-alis ja sen jälkeen kun hierontatuoli on kuitannut, niin annetaan sieltä sitten näistä 15 käskystä joku käsky, minkä haluaa valita. Jos ohjelmaa haluaa lähteä sieltä vaihtamaan kesken hieronnan, me voidaan mennä täältä sivuvalikosta, joko ottaa näistä suosituimmista joku tai sitten more, niin sieltä löytyy lisäksi paljon muitakin vaihtoehtoja. Eli vasemmalta löytyy pikanäppäimet, voidaan lähteä voimakkuutta säätämään täältä. Jos siirretään oikealle, väännetään oikealle, niin saadaan kovemmalle ja sitten taas vastaavasti vasemmalle, niin voimakkuutta saadaan sieltä kevyemmäksi. Myöskin sitten tätä istuinkulmaa saadaan säädettyä täältä, eli voidaan laittaa tuolia sieltä enemmän makuasentoon. Tai vastaavasti sitten myös pystyasentoon saadaan nostettua sieltä. Sitten tästä tuolista löytyy tämmöinen erikoisuus, eli täällä on myös sitten kännykän latauspiste. Tänne kun laittaa kännykän, niin saa sitten ladattua sitä samalla. Siellä kun kuuntelee musiikkia, niin se langattomasti lataa. Kun ohjelma on päättynyt, saadaan tuoli sieltä nousemaan pystyyn ja sammutettua se täältä oikeasta kulmasta. Näytön oikeasta kulmasta. Painetaan ensin yhden kerran ja sitten vielä toisen kerran, niin se sieltä nousee sitten takas pystyasentoon.